No niin, hyvää huomenta. Se olisi sitten torstai, mutta mulla oli tuossa, kun lähdin nukkuun tuossa 10 yli 12 ja 5:ltä ylös, niin kyllä tässä vähän ramasee, mutta mulla oli niin hyvä juttu, mitä mä puhun videolla. Mulla oli niin hyvä juttu, mitä mä puhun videolla ja tossa mä justiin, mutta mä oon sen unohtanut nytten ja tossa mä justiin pistelin videot talteen taas tämmöseen, tällaiseen taas videot talteen. Yhden terän kiintolevylle talteen videot taas. Meikäläinen tallentaa kaikki kuvaamani videot niin paljon, mä yritän tallentaa videot talteen, että löytyy sitten taas, jos haluaa jotain hyvää vanhaa videoa kattelun, niin löytyy tallennettuna tallessa, mutta joo, mun oli niin hyvä juttu, oli tota videon aiheena, mutta se niinku käsitteli muistaakseni, että siinä käsiteltiin samalla tubettajia mun aiheessa, mutta en nyt muista mitä käsiteltiin. Ja siinä, että ja samalla, ottakaas nyt. Niin ja sitten, että siitä oli, että on vanhan liiton tubettajat ja sitten on nämä tietyt markkinatalous. Kun en muista, niin en nyt muista. Niin täytyy yrittää jotain keksiä sitten. Sanomista, kun ei muista. Se oli niin hito hyvä juttu. Sitä olisi tullut niin hyvä juttu, kun ei vaan pää enää raksuta. Olisi pitänyt kaikki laittaa ehkä paperille ylös, mitä siinä oli. Kohta katsotaan verenpainetta, otetaan lääkkeet ja otetaan kahvia. Ja joo, no tuosta dokumentissa se oli hyvä. Ensimmäinen jakso oli ihan ok. Loppuun asti hyvä. Mutta loppuun vähän laski tunnelmia. Että miksi tietyt tubettajat pitää aina olla TV:ssä, mutta ei siitä sen enempää. Ei vanha, ja mä sanon nyt, sanotaan näin, että tubettaminen ei ole mikään juttu, millä niin kuin ponkastaan huipulle mitenkään. No, ei nyt siitä sen enempää, mutta miettikää rauhassa vaan, että kun en nyt muista sitä, mitä olisi pitänyt sanoa aikaisemmin, oli niin hyvä, oli niin helvetin mulla oli niin hyvä juttu, mutta kun mä enää muista sitä. Ja se on sääli, että meitä vanhoja kunnon tubettajia ja näitä vanhan liiton tubettajia ei enää paljon ole. Se on sääli, jotka puhuu asiat niin kuin niiden pitäisi olla. Eikä kiertele, kaartele ja tällaista. Jos asiat sanotaan suoraan, niin ne sanotaan suoraan, eikä siitä sen enempää, niin sitten enää kierrellä ja kaarella ja tollasta. Näin. Mutta kun mä en vaan nyt muista, niin ei tämän, sen takia tämä aihe nyt menee vähän tämmöiseksi ihan perseelleen, kun ei vaan nyt muista. Mulla oli niin hyvä juttu. Se olisi ollut ihan 5/5, mutta kun ei vaan nyt muista ja ja sitten tuossa dokumentin aikana, kun tuntui, että dokumentti kestää, niin rupesi vähän pilkkimään siinä. Puolessa välissä mä pilkin oikein urakallakin siinä yhdessä vaiheessa. Tuossa laittelin tonne nyt tulemaan eilisen kuvaamani videon. En kerinyt sitä eilen laittamaan tulille, kun väsytti ja oli semmonen, että ei tässä nyt tuu yhtään mitään. Mutta tällaista. Tää nyt meni ihan tällaiseksi. Ei persettä meni tääkin video, kun aihetta en nyt muista, kun oli niin hyvä juttu, mutta kun meikäläinen ei muista sitä juttuansa, niin mistä piti puhua sitten ja se vähän käsi. Niin, ainoa mitä mä nyt muistan siitä, että siinä olisi ollut näistä, että on vanhan liiton tubettajat ja on nämä tietyt tubettajat, niin niistä olisi jotain mun oli sanottavaa, mutta kun en nyt muista mitä. Mä keksin niin hyvän jutun, että oksa pois. Ja en tiedä sitten, olisiko se ketään närkästänyt ja tuonut sitten tällaista niin kuin keskustelua ja sitten sitä, että hernettä olisi niin kuin hermot mennyt katsojilla. Tai siitä sen enempää. Kun en muista, niin en muista ja se on piste. En mä tiedä, olisiko hermat mennyt, mutta tämmöstä.
Kyllä tässä nyt väsyttää aika raakasti. Jos mä menen nukkuun kello 12, 10 yli 12 ja herään kello 5 reikä leipä. Montako tuntia siinä on aikaa nukkua? Joo, mä rupeen kohtalettaa sitä kahvia ja täytyy yrittää muistaa se, mitä oli mielessä ennen kuin lähdin nukkumaan. Ja tämmöstä justiin mä kattelin tässä Tampereen ja Lempäälän säätä, että toivottavasti ei lauantaina sada, niin kuin nyt on luvattu, että sataa aika. Kyllä on perseistä, jos mä pyöräilen, niin en mä nyt voi sateessa pyöräillä. Nyt on tommonen sää se pitäisi olla. Tänään on pakko lähteä pyöräilemään, kun on tollanen sää, sitten heti sitten yhden jälkeen lähdetään heti kun mä oon kotosalla yhden jälkeen, ei kun kahden jälkeen viimeistään, puoli kaksi, niin silloin lähdetään niin pirusti pyöräilemään. Tää hippulat vinkuu, mutta jos toivottavasti toi perjantaikin olisi parempi sää. Toi lauantai mua vähän nyt on, että jos lauantaina sataa, niin ei tossa pysty pyöräilemään, jos se kolmeen asti sataa. En mä nyt sateessa pyöräile, perkele. Tää nyt vähän on jo semmonen, että huhhuu. Mutta ei sitten, ei tässä sen kummempaa. Tää nyt meni tää video tällaiseksi. Meni vähän tämmöiseksi perseelleen tää video, mutta ei voi mitään. Kun ei muista, niin ei muista, eikä jaksa jauhaa sitä sen enempää. Kerta riittää sanoa, että oli niin hyvä juttu, mistä piti puhua. Eikä siitä muista sen enempää. Ainoa mitä oli, että siinä oli olisi ollut nämä vanhat tubettajat, niin kuin oikein kunnon vanhan liiton tubettajat ja sitten markkinatalous, mutta jotain mun piti siitä sanoa. Siitä olisi tullut niin hyvä juttu, kun meikäläisellä on niin hyvä asia siitä. Kun ensiksi on niin hyvä homma, sitten aina kun laskee tunnelmia tietty homma, mutta en. Ei siitä sen enempää. Tällä kertaa. Että toivottavasti sää paranee lauantaita kohti. Eikä tulisi vettä. Mutta ei tässä sen kummempaa. Yritetään nyt pärjätä tällä unimäärällä, mitä meikäläisellä on tässä. Että saataisiin edes tänään päästä pyöräileenkin. Että 1, 2, 3, 4 tuntia meikäläinen on nukkunut. Jos mä menen 12 aikaan nukkumaan, niin 12. 10 yli 1, 1, 10 yli 2, 2, 10 3, 3, 10 yli 1, 2, 3, 4. Just se 10 yli 5, just 5 tuntia on nukkunut. Mut ei sen kummempaa tähän nyt, että nyt on lopetettava ja lähettävä. Laittaa ne kahvit, että saadaan kahvit ja pärjäillä ja jaksetaan, että herätään kunnolla. Ja sitten samalla katsotaan ne verenpaineet, otetaan lääkkeet ja vitamiinit naamariin, että jaksetaan. Pahoittelen, kun videon laatu meni ihan perseelleen, mutta ei voi mitään, kun en vaan muista, mitä piti puhua. Niin tämmöstä. Ja meikäläinen se ääni voi olla vähän tämmönen mennyttä, mutta ei siitä sen enempää. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Tähän.